Okay, this fight is going to be quite. I expect a hard fight, but I think it's going to be probably one of the easy. For me, I'm not disrespectful to Francesco, but it's going to be an easy defense for us. C.J. Hussein kertoi, että tähän otteluun ei ainoastaan valmistauduttu 4 viikolla Leppävaarassa ja 2 viikolla 6 viikon leirillä ennen tätä. Se oli 4 viikkoa yhteensä Juhon mukana nyt Suomessa, vaan Juho harjoitteli jo Ben McLaughlin vastaan keväällä Lontoossa 4 viikkoa, että 8-10 viikkoa ollaan oltu leirillä. Ja Juholla on täys kunnioitus hänen aliarvioivan vastustajansa eikä Seiji aliarvioivan vastustaja, joka on nuorempi, Matsuri-100 yhtä kokenut. Mutta Seiji katsoi, että siitä huolimatta vastustaja koskaan aliarvioida, niin hän katsoi, että Juholle tulee helppo ottaa. Juhon otellut raskaasarjan jätkiä vastaan. Se on sparrannut Jarno Roosbergia vastaan, joka on yli 100 kilon päässä. Sillä on raskaasarjasta kokemusta. Miten sä näet tämän ottelun, että tuossa vastustajat vaihtui moneen kertaan, tuli eri nimiä, kun sä Leppävaarassa olit, kun matchmakerit teki elokuussa hommia, niin sitten tuli tämä tapaus Versace, niin miten sä koet tämän ottelun näin ennakkotunnelmissa? Että... No mä luotan omaan kuntoon varmaan. Niin kuin mä oon Siitseriksi sanonut, niin mä luotan omaan kuntoon nyt enemmän, mitä mä oon luottanut koskaan. Et mulla on nyt pitkiä otteluja alla vaikka kuinka monta. Mä oon tosi hyvässä kunnossa, eikä mun tarvi murehtia sitä, että ehkä joskus on epäröinyt sitä omaa kuntoa ja näin, mutta niin, nyt ei ole minkäänlaista murhetta ja kaikki on mennyt hyvin ja saan olla terveenä, niin ihan hyvillä fiiliksillä. En mä oikeastaan näistä vastustajien vaihtumisista sun muista, niin mitä mä niitä rupean murehtimaan, ei se ole mun tehtävä. Mä teen työni siellä salilla ja se on Pekan tämä matchmakerin hommi ja sitten katsoo, että kuka sieltä tulee vai tuleeko sieltä ketään. Että mä oon tehnyt sen työni siellä salilla ja mä oon nyt valmis kohtaamaan hänet. Say, what kind of fight are you expecting that is coming on Saturday evening? Versace can only box one way. If I was training him, there's only one way to beat Hugo. He's going to have to run. He hasn't come to fight. He's going to run for 12 rounds. He's going to try and keep it long range, and he's going to run for 12 rounds. That's what he's going to do. He's not going to stand in the ring and fight with Hugo. He's too strong, too big. So I'm expecting a 12-round fight with a lot of movement, going from left to right, right to left. It's going to be. That's what it's going to be. It's not going to be a fight. It's not going to. He hasn't got, no disrespect, he hasn't got the power to stand in the ring. He doesn't have the power to stand in the ring to fight with Hugo. He's going to have to run. That's the only way he's going to win this fight. C.J. kertoo tässä itse varmasti samat sanat, että hän katsoo, että tämä Versace on tekninen, puolustusnyrkkeilyllinen kaveri ja että hän tulee juoksemaan tämän ottelun ja Juhon on sitten leikattava kehä hyvällä hyökkäyksellä niin, että puolustuspääkin toimii, ylävartalo elää ja että jossain vaiheessa Juho saa Versacen kiinni. Voi tulla kovakin ottelu, mutta Juho tulee sen voittamaan, koska kaveri ei pääse kehässä pakoon 12 erää. Se on mahdoton tehtävä ja hän katsoo, että Juho tulee tämän voittaa. Että hän näkee tämän samalla tavalla, kun hän kertoo 2 viikkoa sitten tilaisuudessa. Juho on se, joka menee päälle ja Versace on se, joka juoksee alta pois. Miten sä Juho koet tämän ottelun, että on pitkä 5 senttiä pitempi kaveri? Mä koen tämän ottelun sillä lailla, että tänne ollaan niin tulossa hakemaan mun pöydästä leipää. Että hän oli uhonnut, että hän tulee tänne ja kääntää yleisön puolelle. Että en mä tätä mitenkään muuten koe. Että kyllä mä oon mentaalisesti valmistautunut siihen, että mä lyön niin suoraan sanottu paskat pihalle. Että vaikka mä kunnioitan ja mä oon aina kunnioittanut urheilijaa ja vastustajia, mutta se, että mä oon nyt asennoitunut tähän sillä lailla, että mä menen sinne kehään. I go in the ring, I feel like I'm a contender. I'm a champion, but I will fight like a contender. You will see that on Saturday. Näin Juho sitä tuskitaan. Se kääntää pienestä englanninkielisestä huolimatta. Onko se Ilkalla pohjalaisella jotain erikoiskysymyksiä jommalle kummalle? Onko tämä, kuinka kauan sä joudut tätä painohommaa katsomaan tässä? Ei mulla, niin kuin äsken valmentaja mainitsi mun painon, niin painot on ok. Että
Käydään perjantai-aamuna paskalla ja tullaan puntarille ja se on siinä. Hänellä Franciscolla ei ole ollenkaan mitään painopudotusta. Francisco is coming from light heavy to cruiser. He has no problem with his weight. So his body weights are okay. Sitten Juholta vielä mulla oli mielessä tosi yksi kysymys, että kun sä ottelit Suomen mestaruudesta, joka sä sitten voitit Rosbergia kiinni, niin sä painoit sen jotain 104 kiloa. Mä olin jo mestari, en mä sitä voittanut sitä vielä. Joo, olit jo, mutta sä menetit sen siinä välissä niin kuin tää, joo, niin ja olit mestari koko ajan. Mutta tämä kysymys, että minkälainen homma sulla oli 104 kilosta vetää tuonne 95, niin se 10 kiloa? Onhan siinä. Miten sä sait sen tehtyä? Se on aikamoinen suoritus kuitenkin. No joo, mutta en mä sitä tehnyt minä 2 tai 3 päivässä. Mä tein sen muutamassa kuukaudessa. Että siinä oli siinä oma hommansa, mutta ei se mikään ollut. Juoksin enemmän ja söin vähemmän ja sitä ei siinä sen kummempaa. Sulla on niinku kuitenkin niin, että sä pysyt tuolla 95, että nyrkkehän ei kannata painoa laskea liian ylös, että ne kovat pantaukset aina tuntuu sitten. Koko kesän on ollut 95, maksimis 96. Joo. Ja sä oot sanonut niinku dietillä, noudattanut kurinalaista diettiä, mitä mä oon käsittänyt. Mä oon syönyt sillä terveellisesti vaan. Syönyt hyvin, mutta terveellisesti. Oliko sulla vielä jotain mielessä? Ennen kuin mä vedän finaalikysymykset. Mäki tahtoo kysyä jotain. Joo, mä haluaisin kysyä. I would like to ask from Versace's trainer that how do you see the fight going? I mean, from the opening bell. I mean, CJ Hussein just told us that Francesco will start to run. Will he start to run, or will he come to fight, or what he's gonna do? When Francesco Versace changed the weight and they change to fight. Is a difference. Yes. Italialainen tiimi ja Francisco sanoo sanakasti, että kun Francesco siirtyy raskaasta sarjasta tulle vahvemmaksi, siis raskaasta keskisarjasta cruiserin eli 90,6 kilon painoluokkaan alempaan raskaaseen sarjaan, niin hän ei enää juoksia, vaan nyt lyödään miestä. Sen saa Juhokin lauantaina kokeilla. Tänne ei olla tultu Kalabriasta asti juoksemaan. That's good. Or what is CJ's reply to that, or yours? Will you like to? He said Francesco that when he was light heavy, he was a runner. But now when he is himself strong, he don't have to go down with the weight before the fight. So he's going to be a fighter tomorrow with lots of punches. Okay. Let me tell you something about this guy. We've had to spar. We spar with heavyweights. Okay. Yeah. We were in Italy. You know Paolo Vidos. This was Vidos' training partner for the last 2.5, 3 years. Okay. Yeah. So you're not going to get a bet. And Paolo Vidos is a big man. Okay. He's a big man. Even in his last fight, he went 10 rounds. When he defended his Italian title, he lost his Italian title. He's an old man, and he's still, the young kid couldn't take him and stop him. 10 rounds. This guy was his main sparring partner. In Finland, we're sparring with Jarno Rosberg, southpaw, big heavyweight. We've had to spar with Michael Sprott. That's the kind of sparring this guy gets. He's a big man. He punches like a heavyweight. I've been in boxing a long time. It's okay talking about it. He's not bringing the power. I can see him. He's got no power to stand in the ring to fight with my man. There's no way. There's no way you're going to stand in the ring come Saturday night and fight with this guy. This guy punches. He just finished Ian Timsey's career. Timsey was his last defense. Ian Timms, the Irish guy, got knocked out by Conquest. He finished Conquest. He finished Arami. Everyone who gets in the ring is not the same fighter after. He's not the same fight. He punches hard, you will find out. He's as quick as a middleweight, punches like a heavyweight. Come the 15th, I tell everyone here, don't go and buy a drink, because this fight's going to be over very fast. If he's going to stand there, this fight's going to be over quick.
CJ myy värikkäällä kommentilla lisää lippuja iltaan, ja hän sanoo, että tämä kaveri, vaikka on kuinka mennyt raskasta keskisarjasta sarjaa ylemmäs, niin ei tule omaamaan sitä voimaa kuin Juho, joka on sparrannut Paul Vidossin entisen Euroopan kanssa. Sitä olisi 3 vuotta ollut hänen sparringpartneri erilaisissa leiritapahtumissa. Ja Juho on sparrannut yleensä Roosbergin kanssa ja raskaiden jätkien kanssa. Ja se voima, mikä Juholla on, niin se tulee riittämään tämän urhean haastajan voittamiseen, ja älkää vaan menkö kahville tai kaljalle, koska ottelu voi olla ohi nopeasti. Nyt onko meillä vielä lisää kysymyksiä, ennen kuin mä heitän finaalikysymykset pääottelijoille? Tuliko mieleen jotain? Pekka? Ilkka? Pohjalainen? No niin, last final questions. Ask Francesco, the challenger from Calabria. Who's going to win on Saturday night? Who's going to win on Saturday night? Who is going to be the winner on Saturday night? Ah, yes. Depends on each other, but, Yes. yes, it's champion. Because it's champion. Because in Italy the difference is not is a man is big, but is a man is strong. Understand? Beatles is big, but Francesco is strong. Frances sanoi itse varmasti, että mestaruus lähtee Calabriaan maakuntaan. Että vaikka on miten iso ja vahva, niin hänen taitonsa riittää mestarin voittamiseen. Se me nähdään lauantai-iltana, kuullaan Francesco. Same person to Juho. Kuka voittaa lauantai? Se oli siinä. Ellei teillä ole lisäkysymyksiä haastajalle, mestarille. Ei. Jää. Otetaan sitten Jää.